juoksun, juoksun, juoksun toinen Jani Ahonen. Malvarteen numero 9, Mika Matti Oja. Se siepäri. Ja kun siirtyy 2-0 johtoon, Mika Matti Oja lyömänä. Ja Roni Hartman tuomari. Tilanteeksi 2-5.
Ja näin kohdalla syntyy 2-6 johto. Tässä tilanteessa jäljitoto oli ykköseltä irti. Ja näin juoksu sisään. Suomen kulteen. Suomen kulteen on haali asialla. Joni Rytkönen. Ja Rytkösen yhdellä kova kannattaa tilanteeksi 2-1.